Lauantai viimeiset kuskit lähestyy täällä maalia ja kohta ruvetaan jakamaan Day 1 palkintoja Finnish Enduro Cupin osalta. Ja tällä videolla huomisen eli sunnuntain Day 2 viime hetken asiat. Ei ole suurempia muutoksia tullut and English version will of course follow after this Finnish version. Tosiaan sunnuntaille ei mitään isompia muutoksia ole tullut infokirjeiden jälkeen, eli ajetaan 3 eri erikoiskoetta, jotka selviää tuolta sunnuntain reittikartasta, joka löytyy osoitteesta yllasenduro.fi. Erona tähän lauantaipäivään on tosiaan se, että ollaan rennolla Sunday Ride Endurolla liikenteessä ja pätkät saa ajaa vapaassa järjestyksessä niin monta kertaa kuin haluaa ja 2 parasta kellotusta jokaiselta pätkältä lasketaan tulokseen. Eli 3 kertaa 2 erikoiskoetta tulokseen ja saa ajaa niin monta kertaa ja missä järjestyksessä tahansa. Poikkeuksena tähän on sitten tuo U14-sarja, eli kilpailun nuorin sarja, jotka ajaa aikaikkunoiden mukaan, eli U14-sarjalle kullekin erikoiskokeelle on annettu puolen tunnin aikaikkuna, jonka aikana tuo erikoiskoe tulee suorittaa. Tätä valvoo lähdössä järjestäjän toimitsija, joka pitää huolen, että tuon puolen tunnin aikana tai niin kauan kun kaikki U14 sinne on päässyt, niin sinne ei muita saa mennä. Eli muille kuin U14-sarjalaisille, niin huomioikaa aikataulussa se, että pätkät on muilta kuin U14 suljettuna aina noin puolen tunnin aikaikkunan verran. Aikaikkunat tulee tuohon tuolihissin ala-asemalle myöskin tietoon, eli siitä voi aina tarkastaa, että milloin on mikäkin pätkä suljettuna. Muistakaa myös, että toi sauna tässä maalialueella on huomenna sunnuntaina kello 12-18 käytettävissä, eli voi käydä vaikka ajojen jälkeen tai vaikka ajojen aikana syömässä. Ja muistakaa myöskin, että kun aikataulu on vapaa, niin toi bistrohissi tuossa palvelee koko päivän. Varsin maittavia ruoka-annoksia löytyy sieltä. Pätkät on tosiaan helpompia kuin tänä päivänä, eli lauantain pätkinä ajettiin. Siellä on muutamia semmosia enduromausteita mukana, mutta ne selviää siitä, kun käy ensimmäisen kierroksen harjoitteluvauhdilla tutustumassa ratoihin. Ja päivän päätteeksi siis jaetaan kokonaiskilpailun palkinnot heti kun pisteet saadaan laskettua kategorioille, jotka on miehet, naiset, e-bike-miehet ja e-bike-naiset. Eli kaikki luokat ajaa sitten yhdistettynä tässä kokonaiskilpailussa ja kokonaispisteisiin sitten palkitaan 3 parasta. Eli sitten päivä huipentuu siihen U14-palkintojen jakoon ja Ylläs Enduron kokonaiskilpailun palkintojen jakoon. Hauskaa sunnuntaipäivää kaikille. Vielä 5 minuuttia, 10 minuuttia ennen tuota lähtöä, eli noin kello 11.20 on semmonen kuljettajien puhuttelu tuossa lähtöalueella. Ja silloin on mahdollista myös kysyä sitten viime hetken asioita, jos jotain kysyttäviä tulee. So, in English, Sunday ride will be chill out enduro. Stages are a bit easier than today, Saturday's race stages, and Sunday's stages can be ridden in free order, and passing times for each stage is free. So 3 stages and you can ride how often do you like, and only 2 best times are counted for the result. So this kind of chilled out format, and goal is to have a nice enduro day, of course, and the weather should be better than this Saturday. Also, sauna is available on the Finnish area from noon until the end of day. One exception for this schedule thing is under 14 class that has time windows for each 3 stages that are ridden twice for that class. And during these half-hour time windows, those stages are reserved only for under 14 class. So during those time windows, others are not allowed to ride that particular stage. Those time windows can be found from the Sunday schedule, and also they are told in the information board at the bottom of the
chairlift. Okay, so let's have a good chill out Sunday enduro ride, and then at the end of the day the overall prizes will be handed out for the best riders in Ylläs Enduro 2026. See you tomorrow on Sunday.